Minä olen Nina Tynkkynen Lappeenrannasta Lauritsalan koululta ja kutosluokan opettaja. Ja minun nimi on Annika Lönnroth ja myöskin Lappeenrannasta Kaukaan koulusta ja tokaluokan opettaja. Ja me ollaan oltu tässä Uudet lukutaidot-hankkeessa nyt viime syksystä asti mukana ja meitä on semmoinen 5 opettajan porukka vähän eri luokka-asteilta ja eri puolilta Lappeenrantaa ja me on yhdessä mietitty semmoisia rautalankamalleja ihan millä opettaja pärjää näissä asioissa, näissä uusissa lukutaidoissa. Ei tarvitse osata mitään, mutta pääsee asioissa alkuun. Eli nyt ollaan siinä, mitä Linda Liukas sanoi tuossa aamulla, että kun niitä asioita matkalaukussa, mutta se matkalaukku on kiinni, niin meidän homma on ollut se, että me avataan sitä matkalaukkua ja sieltä semmoisia malleja opettajille, että miten näitä taitoja koulussa voi harjoitella. Ja ollaan tehty ihan semmoisia niin kuin valmiita tuntisuunnitelmia tavallaan, että kenen tahansa opettajan olisi helppo niitä toteuttaa. Ja sitten ollaan tehty semmoisia julisteita, mitä pystyy sitten luokkiin tulostamaan. Ja siitä sitten niistä julisteista toivotaan olevan apua sekä opettajalle itselleen mahdollisissa TVT-ongelmissa tai sitten ihan oppilaille, että mahdollisimman sellainen itseohjautuvasti pystyttäisiin niitä ratkomaan. Ja nyt tähän alkuun me haluttaisikin nähdä sitten, että mitä työtiedätte tai osaatte näistä asioista. Meillä on semmoinen pieni kahut, ei vakava, mutta liittykää kahuttiin mukaan. Joku on hukassa. No toivottavasti ei tämän pienen hetken jälkeen ole enää ihan hukassa. Taitaa olla kohta valmista, nyt on 17. Tai paljonkohan siellä striimissä on porukka. Joo. No, odotellaan hetki. Katsotaan. Nyt alkaisi hiljenemään täällä, niin jos pistetään sitten laitetaan käyntiin. Kahut käyntiin. No piipottihan se oli. Tiettiin. No blukit ei ollut niin tuttu, kahut tietysti joo.
päätteet meilläkin on käytössä. Sitten lopuksi saatte antaa palautetta ja kommentteja. Ollaan ammattilaiset paikalla. Jökisan vei Eager Unicorn. Applaudit hänelle, onko paikalla vai? No kahut teille varmasti kaikille tuttu, mutta sekin yksi semmoinen tapa, millä saa sitä aika helposti näitä tietoja, viestintä, tekniikan taitoja sinne luokkaan. No sitten me esitellään vähän tätä meidän koko hankekuviota. Ja me ollaan jaettu se nyt näin kolmeen osa-alueeseen, eli on se tieto- ja viestintätekniikka, median lukutaito ja ohjelmointi. Ja nyt seuraavaksi katsotaan pieni videopätkä meidän kahden muun hankeopettajan tekemiä. Ja he molemmat työskentelee Lappeen koulussa Lappeenrannassa. Ja heillä on nimenomaan tällainen, tai he kertoo niin kuin käytännössä, että miten näitä TVT-taitoja siellä koulussa on toteutettu tai miten näitä asioita on siellä edistetty. Ja moni niistä vinkkeistä löytyy sitten tämän pöydän äärestä. Siellä on QR-koodeja ja muita, että jos haluatte imuroja itsellenne talteen niitä, niin tuosta voi käydä niitä nappaamassa. Tervehdys Lappeen koulusta. Minä olen Riikka Kvintus ja tässä vieressäni on Jenni Koskinen. Kerromme teille nyt lyhyesti, millaisin keinoin olemme pyrkineet edistämään TVT-taitoja omassa koulussamme sekä aikuisten että lasten. Olemme huomanneet, että konkreettiset lyhyet ohjeet toimivat parhaiten, kun halutaan saada jotain aikaan. Siksi teemme opettajille suunnattuja vinkkejä jaettavaksi noin kerran viikossa opekokouksen yhteydessä. Esittelimme asian, jaoimme ohjeet ja pyysimme kokeilemaan asiaa seuraavan kokouksen mennessä. Jaamme vinkkejä esim. Seuraavista aiheista. Heti aluksi sovittiin, että kaikilta koulun laitteilta löytyvät Googlen sovellukset. Ensimmäiseksi tehtäväkseen opettajat saivatkin varmistaa, että luokan omilta laitteilta löytyvät nämä kaikki.
tässä kahvikupposen lomassa katsastaa, kuinka tehdään nettisivuista QR-koodeja. Meillä on luokassa käytössä monia sivustoja. QR-koodilla on helppo ohjata oppilaat oikealle sivulle. Tämä toimii niin isommilla kuin pienemmillä oppilailla. Voi vitsit, kun on helppo ohje. Rakastan sitä, että oppitunneilla on selkeä struktuuri. Tässä on tosi helppo ohje, jonka avulla kuka vaan voi luoda työrauhan luokkaan. Ja ope on tarpeeton. Ei muuta kuin hörppäämään kahvia. WordWall tarjoaa kasapäin valmiita oppimispelejä kaikkiin oppiaineisiin. Sinne on helppo tehdä pelejä myös itse. Materiaalia löytyy paljon ja se on tosi monipuolista. Sieltä voi myös tulostaa tehtäviä paperille. Tämän esimerkin avulla saat vaihtelua oppitunneille. Maksuton onnenpyörä pyörii vaikka triplana. Harjoituksia voi luoda niin kieliin kuin matematiikkaan. Meitä koulumme TVT-vastaavina ovat työllistäneet usein samat toistuvat pulmat. Ajattelimme tehdä joitakin vinkkejä myös oppilaiden käyttöön. Tässä esimerkiksi on tällainen itseneuvova materiaali oppilaalle sitä varten, jos iPad on jumissa. Ja tässä taas on ohjeistus ja muistilista oppilaalle sitä varten, että iPad pysyisi hyvässä toimintakunnossa. Jokainen luokka koulussamme varustettiin julisteella, jonka ohjeiden mukaan laitteista on helppo pitää huolta. Tulossa on myös oppilaiden itsearviointia varten TVT-opetussuunnitelman pohjalta tehty seurantalomake, josta sekä ope että oppilas voivat seurata, mitä onkaan jo kokeiltu ja mitä on vielä harjoiteltavana. Nämä kaikki materiaalit ovat saatavilla muillekin kouluille ihan pian. Ja ei ole myöskään vaikeaa tehdä niitä itse omaan käyttöön juuri sopiviksi. Noin, ja tässä videolla esiintyviä julisteita tulee vielä tässäkin, ja niitä pääsette tosiaan osa näistä niin katsoa täältä pöydältä sitten lopuksi. Ja haluatko sä kertoa tästä? No tosiaan, että sitten on tehty pädille niitä, mutta toki Chromebookeille on tehty myös sitten tuommoisia pieniä ohjeita helppokäyttöiseksi, milläkin laitteella tarvii. Et toki osalla kouluista on pädit oppilailla, osalla on yhteiskäyttölaitteet, jollakin kouluilla on Chromebookit, eli on pyritty ottamaan huomioon se, että sitten näitä ohjelappusia olisi vähän sitten moneen tarpeeseen. Ja
Ja toi TVT-taitoni itsearviointiläpyskä on sitten se, mikä meillä menee kunnan opetussuunnitelman lisäosaksi, että itsearviointia varten. Se vilahtikin jo tuossa äsken, niin voidaan siitä mennä eteenpäin. Ja yläkoulun osuus vielä kesken, mutta tekeillä. Ja Jenni ja Riikka kertokin näistä erilaisista sovelluksista. Ja itse olen ainakin tokaluokkalaisten kohdalla huomannut, että QR-koodit on tosi helppo tapa, kun menee hirveästi aikaa siihen, että kaikki saa omalle tablet-laitteelle sen oikean sivun auki, niin meillä on ainakin niin kuin oikeastaan päivittäin QR-koodit käytössä, että päästään nopeasti sitten esimerkiksi Word Wallia pelaamaan. Ja sitten me on taas isompien kanssa kokenut tuon Classroom Screenin tosi hyväksi. Me on sellaisessa koulussa, että meillä ei ole omia luokkia, luokkatiloja, vaan me vaihdetaan melkein tunnin välein sitä tilaa. Niin sitten Classroom Screen auttaa siinä, että se on minulle niin kuin se taulu, mihin voi laittaa sen päivän rakenteen ja sitten ne asiat. Minä vaan sitten tilasta toiseen siirryn, niin se sitten siirtyy minun mukana sinne. Eli tuommoisia pieniä helppokäyttöisiä juttuja, jotka helpottaa omaa työntekoa. Ja tässä on tosiaan vielä tämmöisiä A4-kokoisia malleja ollaan tehty, että ihan just niin kuin opettajille mahdollisimman helposti matalalla kynnyksellä niin käyttöön otettaviksi. No, sitten siirrytään tähän medialukutaitoon. Ja tosiaan medialukutaitohan jakautuu kolmeen osaan, eli on median tulkinta ja arviointi, ja sitten median tuottaminen ja toiminta mediaympäristössä, ja nämä kolme osa-aluetta limittyy aika lailla toistensa kanssa. Ja ollaan yritetty näihin jokaiseen osa-alueeseen sitten myöskin niin kuin valmiita oppituntisuunnitelmia tekemään eri luokka-asteille. Ja niistä sitten, tai niitä pääsette täälläkin vielä testailemaan, mutta voidaan mainita tässä näin, että esimerkiksi median tuottamisesta, niin meillä on, täältä voin näyttää vaikka tämän, niin on tällaisia vinkkejä esimerkiksi animaation tekoon. Animaatio sopii oikeastaan ihan niin kuin kaiken ikäisille oppilaille eri oppiaineissa, että nyt pienten kanssa ihan ollaan harjoiteltu animaatiota sillä, että pieni ryhmä kirjoittaa tarinan ja sitten tekee sen tarinan pohjalta sitten animaation. Mutta animaatio ei ole pelkästään pienten oppilaiden työtapa, vaan sitä voi käyttää esimerkiksi isompien oppilaiden kanssa ympäristöopin tai uskonnon sisältöjen esittämiseen. Tai historian arvioinnissa kokeena, eli jakson lopuksi ei välttämättä pidäkään sitä semmoista ihan paperikoetta, vaan sitten on aiheena keskiaika Euroopassa ja siitä jaksosta sitten pitää tehdä animaatio. Kyllä siinä tulee varmasti ne jaksoasiat harjoiteltua ja ehkä jää jopa paremmin mieleen. Ja vieraissa kielissä myöskin toimii oikein hyvin. Ja nyt itse asiassa tässä välissä voitaisiin kurkata yksi esimerkki animaatio, mitä on olla oppilaiden kanssa. Muistaakseni nelosluokkalaiset ehkä teki tämän näin, ja meillä oli ihan se ideana, että oppilaat kirjoitti ryhmissä tarinan ja sitten tekivät tarinan pohjalta animaatio, niin kurkataan tämä tässä välissä. Tämän animaation nimi on Pentti ja roskaongelma. Olipa kerran pieni iilimato Pentti, joka oli elämänsä tylsistynyt. Pentti asui valtameressä puolientisen Pirjon ja kolmen isoveljen kanssa. Eräänä päivänä veden pinnalla alkoi tulemaan roskia. Pentti meni yhden roskan päälle. Yhtäkkiä tuli vene, ja veneessä oleva ihminen tönäisi hänet pulloon. Pentti vajosi pohjaan. Yhtäkkiä iso ja paha hai tuli melkein syömään Pentin, mutta hänen ystävänsä Henri hai säikytti pahan kalan pois. Sitten Henri pelasti Pentin ja lähti pois. Sitten isosta haista tuli kiltti, hän siivosi roskat pois. Loppu. Äänet kuuluu vähän huonosti, mutta toivottavasti saitte ideasta kiinni. Ja tosiaan tuolla pöydällä on sitten se
toi animaatiotelineet ja siellä on pari pädiä tai tablettia kiinni. Siellä on stop motion -sovellus, jolla voi vähän kokeilla sitä sitten, jos ei ole tuttu aiemmin. Ja sitten näitä valmiita oppituntikokonaisuuksia, jos vielä palataan tähän näin, niin median tuottamiseen liittyen, niin on esimerkiksi se luokan oma uutislähetys, että siihen on myöskin semmoinen helppo malli, miten kuka tahansa opettaja voi sitä luokassa sitten toteuttaa. Ja sitten toiminta mediaympäristössä ollaan tehty esimerkiksi tai digiturvallisuuteen sellaisia oppituntikokonaisuuksia ja sellaisia niin kuin, julisteita ja sitten myöskin ihan pienemmille oppilaille, miten harjoitellaan sosiaalisessa mediassa toimimista sellainen matalalla kynnyksellä. Ja sitten median tulkinnasta ja arvioinnista niin ollaan tehty myöskin ideoitu, että lasten uutiset niihin, miten voidaan niitä niin kuin sisällyttää tähän ja sitä, siihen tavallaan semmoinen niin kuin rautalankamalli. Tai mediapäiväkirja, monenlaisia. Ja sitten nuo osaamiskuvaukset, mistä tuossa näkyy pieni pätkä, niin on myöskin tehty, ei ole vielä ihan joka vuosiluokalle, mutta sekin tarkoitus on, että tämmöinen samanlainen kuin TVT-taidoista, niin näistä medialukutaidoista on sitten itsearvioinniksi oppilaalle ja toki opettajallekin tiedoksi, että missä mennään. Ja näin se on opettajankin helpompi sitten edetä, että mitä nyt, jos vaikka minulle tulee nyt kolmas luokka seuraavana vuonna, en voi välttämättä tietää, mitä he on alkuopetuksessa tehnyt, mutta jos oletetaan, että kaikki noudattaa tätä tiettyä kuponkia, mikä meillä on, niin sitten voin turvallisin mieli jatkaa siitä eteenpäin. Tai sitten noi on tallessa siellä, meillä on arviointikirjat, niin siellä arviointikirjan välissä voin sieltä katsoa, että missä Jaana-Petteri on menossa, että mitä seuraavaksi. Ja sitten kolmas osa-alue, tämä ohjelmointi, josta nyt on tietysti tuossa nuo biipotit näkyvillä, mutta siitä vähän sitten videon pätkää. Joo, katsotaan video tässä välissä ja puhutaan sitten lisää. Moi! Koodaamisen kokee tosi moni opettaja vaikeaksi. Se on meille ehkä suuri haaste, meille hankeopettajillekin. Siksi me ollaan vasta nyt päässeet työstämään siitä. Onneksi me ollaan saatu teille muutama juttu jo valmiiksi, joita Paalasen Ville esittelee teille kohta noissa videoissa. Sinänsä koodaaminen on koulussa hyvinkin tuttu juttu. Algoritmi. Kaikki tietää jakokulman. Allekkain yhteenlaskun. Se on tietty kaava, jota toistetaan ja saadaan sitä kautta tehtyä asiat valmiiksi. Saadaan joku ratkaisu. Musiikki on oppiaineesta ehkä kaikista koodimyönteisin. Kaikki tietää tämän biisin. Joo, ja teidän korvien takia sitä ei soiteta nyt. Ei edes sillä nokkahuilulla. Mutta hei, jos oppilas saisi suunnitella itse kielen, miten se esittelee sen biisin, se voisi näyttää vaikka tältä. Eks jees. Koodaaminen opetussuunnitelmassa tarkoittaa ykköskakkosella aika paljon leikkiä, laitteetonta koodaamista, mutta biipotit on loistavia, mikrobittejä, Spero Indie-autoja, mitä tahansa, mitkä säilyy leikin varjolla lapselle, pääsee kokeilemaan ja tekemään. Pitäkää muuta reksit huolta, että teidän koulusta löytyy jotain koodattavia laitteita, myös ihan ykköskakkosille. 3-6 ohjelmointivaatimukset oikeastaan aika lailla samalla tasolla. Siellä tulisi pystyä koodaamaan jonkunnäköinen ohjelma, sovellus tai 5-6 peli kuvallisella ohjelmointikielellä. Tämä tarkoittaa niitä laatikoiden raahaamisia. Kuulostaa vaikealta ja haastavalta, mutta 2 minuutin päästä olet eri mieltä. Paalasen Ville näyttää parissa minuutissa, mitä alakoulussa pitäisi saavuttaa koodaamisessa. No niin, nyt sitten jokainen kuuntelija fokus tappii. Se on vähänkin vaikea keskittyä, nappasi joku stressilelu kouraan, joku muu kuin puhelin. Me esittelen nyt 3 sivustoa ja lähdetään liikkeelle tämmöisestä code.orgista. Tämä on todella suosittu maailmalla. Täällä pystyy tosi monipuolisesti tekemään erilaisia ohjelmointiasioita ja
Täällä pystyy opettaja luomaan esimerkiksi niin luokan ja määrittelemään tehtävät tätä kautta. Ja tämä kodeorki tietyllä tavalla on semmoinen, että siinä oppilas voi niin harjoitella ohjelmointia siis kotona tai koulussa ja eri materiaalin avulla. Ja sivusto niin mahdollistaa opetuksen eriyttämisen oppilaan taitotasolle ja sitten kiinnostuksen kohteille sopivaksi. Eli hyvin monipuoliseen käyttöön. Mennään siitä yhden esimerkki pelin koodaan ja sitten toisen esimerkkinä on tämmöinen replit.com ja sitten on Viope-ympäristö. Lähdetään katsomaan, minkälaisia nämä on. Nyt tarkoituksena on ohjelmoida mahdollisimman yksinkertainen peli lohkoilla. Ja tässä on nyt niin vasemmalla puolella valmiita komentolohkoja. Ja sitten tässä keskellä on niin työtila. Ja nyt me siirretään täältä lohkoja tänne työtilaan. Otetaan lähdetään liikkeelle vaikka, että suoritettajassa täällä löytyy, laitetaan peli kun käynnistyy, niin nopeus normaaliksi vaikka tausta. Pannaan skifi tausta sinne, niin ja pelaajana toimii keltainen lintu. Sitten kun napsauttelee hiirellä, niin otetaan täältä, räpyttelee siipiä. Ja saisiko siihen äänen vielä siiven ääni. Sitten kun me ollaan ohitettu este, niin laitetaan sinne, että saadaan yksi piste. Ja esteeseen osuttaessa, se on game over. Ja maahan osuu tässä game over. Nyt on mahdollisimman yksinkertainen laitettu tohon noin. Katsotaan peli käyntiin. Noin. Ensimmäinen piste. Toinen piste. Ja sitten mentiinkin päin ja game over. Eli saatiin hyvin yksinkertaisesti tehtyä tommoinen. Ja tästä näköjään pystyy jakamaan pelin puhelimeen, eli tuossa löytyy QR-koodi. Ja sen kun puhelimella nappaa, niin lähdetään testaamaan sitä. Niin. Kiitti, Ville! Ylänkoulun puolella tulisi hallita ja opiskella perusasioita yhdestä tekstipohjaisesta ohjelmointikielestä. Meidän suositus teille kaikille on oikeasti se Python, josta meidän matsku muun muassa tulee. Siellä tulisi taas ohjelmoida peli tai sovellus. Jolla ratkaistaan arkielämän ongelma. Jälleen kerran ongelma, ja meillä on jo yksi ratkaisu valmiin. Ville, ole hyvä. Tästä sivustosta yritän mahdollisimman nopeasti ja yksinkertaisesti näyttää pari koodipätkää, ettei ole pitkä syttävä video. Ja tämä on tämmöinen suosittu replit.com. Täällä pystyy ohjelmoimaan eri kielillä. Ja tämä on vähän niin kuin tämmöinen sosiaalisen kanavan alusta, jossa pystyy sitten niin kuin saman niin projektin parissa työskentelemään usein perin ihminen ja pystyy tallentamaan omia töitä tänne näin. Ja ajattelin itse näyttää, että esimerkkinä Pythonin kielellä, jota olen itse vähän kerännyt tässä opiskelemaan. Ja tämä on tosi helppokäyttöinen, ilmainen. Ja sitten tässä on vielä kiva, kun tämmöinen näkyy värikoodilla ja sitten vähän apuakin, jos meinaa mennä koodin pieleen. Tämä on pari esimerkkiä. Eli nimi, inputti tarkoittaa sitä, että joutuu käyttää sitten täyttämään, kirjoittamaan oman syötteen sitten. Jätetään pois, kun jostain syystä en saanut äsken kokeilla toimimaan ääntä. Varmastikin asetuksessa sen saa kuntoon, koska kyllä se Pythonilla pystyy ääkirjaimellakin tekemään koodia. Ei. Tuohon noin. Sitten on muuttuja nimi. Sitten tuossa on tosissaan plussa ja tuo huutomerkki tulee tuohon noin heti perään, niin sillä plussalla niin tarjotaan sitä, niin että senkin kun oppii näistä ohjeista, niin miten koodataan Pythonilla, niin se jää sitten tuonne takaraivoon mieleen. Niin kaupunki, pysytään sitä vielä vaikka. Taas inputti. Joo, tolleen noin ja sitten taas se tulos ja taas se syöte. Kaupunki. Ja sitten valmis teksti. Noin, katsotaan mitä tulloo. Eli pannaan rannappulaa. Menikö mitään oikein? Meni oikein. Ville. Lappeen
ranta. No, kyllä se on kaunis kaupunki. Tämä toisena esimerkkinä on matematiikan lasku, että pintalan lasku, niin sitähän lasketaan jo alaluokilla ja yläluokilla, niin miten voisi siihen sisällyttää ohjelmointia, niin, tai ohjelmoinnillista ajattelua, sanotaan tälleen näin. Otetaan suorakulmio pintala. Mitä se kannaa tästä pois? Eli suorakulmio, pituus, kun tulee kokonaisluvut, laitetaan sinne intti. Anna suora kolmion pituus metreinä. Noin. Sitten se on pekai leveys. Suora kulmi on leveys. Sitten miten se lasketaan, niin ala on pituus ja sitten kertomerkki leveys. Noin. Sitten totta kai se printti täytyy laittaa, miten se tulostetaan se syöte. Suora on pinta-ala on, nyt kun laitetaan se muuttuja tuonne noin ala ja eli o metriä äät ja ööt pois noin, katsotaan mitä tulee. Se tulee pituus vaikka 5, leveys 4 ja se tuli vastaus 24 metriä. Nyt tuohon vielä replitin perään esittelen toisen sivuston, eli Sanomapron kautta pystyy myös Pythonin koodilla tai Pythonin kielellä ohjelmoimaan, ja tämä on maksullinen kouluille, maksullinen versio, ja sitten tietysti tämä on vähän hassua nyt, kun tämä on kuutiokirjasarjan alla, eli matematiikkaa sidoksissa. Toisaalta taas opetussuunnitelma, niin puhutaan laajalaisista taidoissa, ohjelmointitaidoista ja ohjelmoinnillisesta ajattelusta, niin se ei ole pelkästään matematiikkaa sidoksissa. Mut näytän vielä tämän esimerkkinä. Tämä on tämmöiseen Viope-oppimisympäristöön, ja täällä on ihan, jos katsoo vaikka tuosta noin teoriaosuus, otetaan nyt esimerkkinä, tämä näkee sitten, niin miten pystyy tekemään yksinkertaista koodia. Ja sitten on erikseen tehtäväosiot siihen. Niin. Ja opettajille näkyy, minun ihan varma näkyykö ne oppilaille, sitten pystyykö tarkistamaan esimerkki, jos ei meinaa onnistuu koodi, onko se pelkästään opettajatunnuksien alla, että näkee esimerkkivastaukset. Ja sitten täällä alhaalla pystyy kokeilemaan RAN-nappulaa, että toimiiko tehty koodi. Ja vielä kerran kiitokset Villelle. Tässä oli meidän tämänhetkiset jutut ohjelmointiin. Meillä on hanketta vielä aikaa ja lisää materiaalia ja apua on tulossa. Ja myös koulutusta uskalla luvata, että Mediakeskus pystyy järjestämään aivan kaikille opettajille. Kiitos. Noin, ja ennen kuin päästetään teet noita kokeilemaan, niin otetaanko sitten vielä se palautelinkki sieltä, että tuosta Padletista. Joo, ja tästä voisin vielä sanoa, että tosiaan niin, tämä BeBot esimerkiksi, niin meidän mielestä ehkä alkuopetuksessa voi harjoitella sitä ohjelmoinnista ajattelua sen avulla, mutta se sopii ihan hyvin myöskin isommille oppilaille, että esimerkiksi BeBotteja voidaan tavallaan kertotaulujen tai yhdyssanojen tai vieraan kielen sanojen opettelun yhteydessä niin käyttää ihan yhtä hyvin, että tavallaan se tulee se ohjelmoinnillinen ajattelu siinä sivussa.